Pitää sitten heti hypätä kun saa, mutta... So good as timing! Ikään kuin joo. Miksi me vaan mennään tehtävälle ylipäätään, kun me mennään tuon katolle viereen? Mennään siihen katolle vaan, niin ei ole pakko mennä istumaan taaskaan siihen tolpan nokkaan. Tuliko tähän nyt muuri vai omia? Mä en tiedä, onko tuolla Scavengerilla tässä resurssikentässä oikein mitään merkitystä, kun se ei pystytä henkistä niin kauan, että me saadaan kerättyä ne. Saa sitä expaa. Niin, jos se henkistä niin kauan, että me saadaan kerättyä se, mä olin... Kyllä me pystytään, ei kyllä me pystytään yleensä aina. Sen mä oon ihan suomannut. Älä ne oo niin... Niin tuota. Sä olet tyhjää. Niin, sä edes tyhjää. Enemy stopping, enemy stopping. Off, I'm English. No ne. Niin te oot. Mikä tämä mies on? On mua ammu. Jeesus. Tuossa on pilja. Pilja tuossa vieressä katolla. Ei viippi. Ei viippi, saatana, kun tuloo tenniskyynärpää, kun tuo piikkiä pitää jatkuvalla sieltä takia. Tuloa vielä hakemahan. Mulla ei ole mitään konettu pitäisi, että oliko tässä pihässä joku? Tää on ainakin loota. Alles, was ich jetzt auch sagen würde, ich wäre ja... Ich kann auch gar nichts sagen jetzt. Also ich sage es verkehrt. Hetkinen, miks täällä on vihu? Täällä on vihu, saatana! Siellä? On. Ei oo enää. Ich hab doch gesagt, ich hab den VPN auf Max gedreht. Mihinkä se... Onko Matti Trump? Onko täällä liivuja? Vauden aina heist Trump. Mä puhutaan tänne, jos ei oo. No mä puhutaan sitten tänne muutaman sulle tuohon johon. Kutsu poima. Tuossa. On pari. Mä oon oma hardtori sinä näillä vastapäin tuvilla. Johon laskeutu. Tuohon pihaan. Tässä näin! Lyria, danke für den gifted sub. Kuski raus, danke dir. Das ist ein Schienetäkö. Squadstream hat jetzt einen Sub gegiftet bekommen, Alter, krass. Das sind jetzt selber, du willst ja aus dem Mambo. Oh, was passiert hier? Aha. Enemy stopping. Enemy stopping. Ey, Styler, da wisst ihr noch, ich katoa kanssa. Da riemen wir Styler Stadler. Dann lägen wir hinne. Wow, komm, ja. Worauf hast du hier geschossen? Auf die Runde. Mä oon tuossa Mutokia jostakin ja... Ei vittu, mä päässyt sinne. Mutokia on missä mä oon. Mä oon Selbst sammene Leute, Jens, loslassen. Maas on näitä vittu aivan mustana. Niin on. Niin on. Mitä te sinne maahan? Oh, wie viele Leute sind das? Das sind noch mehr als drei! Niin. Dumme, sorry. Das sind mehr als drei Stimmen! Pysy. Sind die anderen in meinem Kopf oder hörte die auch? 5 sekuntia. Skyvetsel on muuten 5 tappua. Sekunti. Nyt ei oo enää mitään hätää. On se kind of hurts. Onko se loadoutti johonnekin? Se on vähän kaukana. Eikö me mennä tähän... Tähän näin, mihin nämä kiva. Tuossa pihu. Up! Up! Miten se mua ampuu? Alter, wird sich hier versucht, VIP zu kaufen, ist das krass. Nein, ich bin hässlich. Macht er gut. Macht er gut. Ich weiß zwar nicht, was sie reden, aber macht er gut. Jens, danke für die 5 Gifte Subs. Kuss geht raus. Bedankt euch, wenn ihr Subgifte bekommen habt. Wichtig und richtig. Mampo nakkelo, jotenkin saatana rommaa, ammu niitä. Mitä saatana rommaa? No kuka mä oon ilmi rommaa? Viittä mitä rommaa, vittua nyt? Selkään ampua. Keva. Vittu. Kekka, ootteko te hengittämään? Mä en päästä. Mä 10 striikki. Aha.
Hab ich mich selbst damit getötet jetzt, oder? Kömmerlich, hinter der Jocke da. Kannst dein Teammate ruhig selbst holen. Du. Itse kaks tätä vielä niin putos klasista. Niinku Venäjällä. Joo. Se oliko puten miehiä. Miksi mä oon pataja hengis? Totta kai mä oon hengis. Mikä, eihän nuo nyt saa mua hengiltä vaikka tekis mitä nuo. Tämä on... Kuole nyt! Saatanan kuratti! Ei kun en mä pysy täällä! Ei kun tuo vähän syyjää tuo. Mä menen tuosta eilen. Se kuule. No mä oon yrittänyt mennä sinnekin, mutta mä oon ollut vain syöttinä sille. Mä oon sinnekin koittanut kyllä mennä, mutta kun en mä pysy siellä. Mä en pysy mihinään hengestä, mä oon vittu paskaa nyt. Älä nyt sitä ammu. Eikö mitä tuo teki? Heittekö se mua vittu heittelä ottaan? Joo kyllä. Nein! Hast du mal gekommen? Heittelä ottaa ja niska kyyry. Glock Lesnar, das ist ein wilder Name. Es sind auch Geeks. Bro, es ist so schwierig gerade, mich zu konzentrieren. Alter. Mann! Er hat Gerülps auf Mexikanisch. Hä nyt? Ich wäre sind gut drauf, ja. Es sind mehr als drei Stimmen. Ihr könnt mir erzählen, was ihr wollt. Das sind mehr als drei. Alle tun. Dann weiß ich jetzt Bescheid. Kolmen vihua siihen. Mulla on pelkkä fyyttoni. Se on hyvä. Ase kyllä se. Tähän hommaan. Oh. Tämä Stylus. Ich höre die ganze Zeit ab und zu nur Stylus. Onko mitään tietoa pääseekö tuohon loadoutille hengissä? Loadout. Ei siä ammuttiin miljaa, et sinne on turha kannalta. Ei vittu, mutta mun kauhiaa sontaa. Hä? Vogelwild mit denen. Kule, du bist nicht kauer hängig, aber kein Kerl, so ein Püsterniki oli, jonkun proiskan. Niin joo. Ja vittu mä en pääse tuolle loadoutille, kun se on joku satanan... Ja okei, on se siellä kuulut. ...pitun palauton katolla, perkele, ja kaasus ja kaikki ja... Ja täällä on vittu sellaiset rytinät, ettei oo tosi kai, mulla ei oo se jonkun pyyttoni. Vittu kuole, vittu runkkari. Ei tuu mitään. ¿Cómo estás? Jona habla español. Ay, como que tan amistad está ahí, Lencia. Bro, überall. Digga, was ist das für eine komische Stacked Lobby hier? Hä? Minä olen hengissä. Tuo saatana. Niin, mutta mä tarkoitinkin taidut toivoa. Mitä helvettiä? Mitä helvettiä tämä meinaa nyt? En tiedä. Das ist kein Spanisch, Bro, was reden die dann? Welche Sprache ist das? Was? Ja, vittu. Ei kun tää jumalauta pääse maahan, kun... Mulla on viittä mies omia. Oh. Finnish? Pihas, pihus ja pihas. Oh, das snipes links. Alles scheiße. Ei kun tällä vitun tähtäämällä, tällä ei voi ampua ketään. Tuo katolla on vastapäin katolla. Otti tuo tänne vittuun!
Aua. Ei, se on siellä. Jaa. Ziemlich sicher Finnisch. Ich hab da noch nie mal den Finnisch gehört. Krass. Warum klingt Finnisch so mexikanisch? Ei, da war noch nicht so kauhea paskaa. No ei joo. Miksi nämä edes on kaikki tällaiset kellarien, mitä meidän pelissä on? Tää ei se oo, mutta 30... Se on. Tää siis se 30 tota niin, niin... Ei kun mitä vittua, 16 väärä vintta sentäs. Wenn du noch einmal diesen Play machst. Ui vittu, tää joku päästä edes nipulla, saatana. Ei kun se painaa niinku puoli... puoli jauhoinen noiden perähän. Onko tuo loadoutti niin, että sinne uskalta mennä? No eihän sinne uskalla. Hamma den so viel reden! Tuolla on vihuja mustana, minkä mä nyt meen. Mä pysyn sinne edes 2 sekuntia hengessä. Mistä mä saisin edes joku roiskaa? Ei siinä on siinä alhaalla vihu saatana. Vittua sä merkkaat perkele mua, paljon vittu mun. Mau, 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 mau. Mau, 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 mau. Das war ein Satz, nie im Leben war das ein Satz. Der hat ganze Bibel gerade in einem Satz vorgelesen vielleicht, ja, ohne Punkt, ohne Komma. Oh, mal zurückschreien, ich kann leider in-game gerade nicht reden. Das ist auch voll die stacked Lobby einfach, ne? Die sitzen hier alle so. Es sind noch richtig viele live auch. Ja, okay. Dieses Lebensgefühl will ich auch, ja, ja. Kyllä se, kun se on vain tarpeeksi saa aikaa, niin ottaakin se vain sitä siihen. Jos mä oikealla puolella vasemmalla puolella nyt... Ei ollutkaan. Ei ollutkaan. Siinä oli tuo satanan se. Ei satanan drone, olisiko se pitänyt siitä. Olisiko tässä nyt vittu jotakin... Roiskia. Vittu, että kuuluu pelottavasti askeleet. No vittu, mä hieman kerrostaloa, kun ne voi kuulua sieltä yläkerroksista. Tämä on varmaan turvallinen. Aito muuten, että kuuluu niin lujaa, jos juokset katolla. Joo, kyllä. Ja justiin kellarissa. Niin, samalla lailla kuin olisit vieressä. Vittu kun olisi samalla, niin olisi kyllä tosiaan, mutta... Tuolla olisi rahaa, mutta se ei paluuna, se ei kerkeä kaupalle. Se on sellainen poika. Eikä sen tahtiskaan kyllä keriitä. Onkohan siellä niin kova hoppu? Onkohan siellä niin kova hoppu sitten? Sulla on 19 raatua nyt. On. Mullista. Nyt 20. Ei vittu. El vittu. Mennään syötiksi. Menen. Mä teen sille palveluksen. Mä teen palveluksen. No siinä on joo muukin. Tuosta nuoja tuon. Ey, bitte, guck mal. Zudem sind so echt noch viele Lives, dass wenn ich da hinfliege, da sind halt Gegner drin. Hä? Ist die hier noch ein paar Haaren? Sie hast du mal da. Ey, ja. Komm, ich komm mit, ich komm mit. Ey, gut, tämä ei kuole. Ei se kuole, saatana, vaikka ampuu leukahan. Vitu paljon miettä muuta, kun tämän tyyppi. Nyt tulee Tyler tuli. Jaa, nykkärpäs tapahtuu. Eikä tarvi minä painis leukas, mä luulen. Ei. Tuota... Ei, se on kai meidät vielä. Ai jumala. Tuota mikä saatanan herra. Mä hyppään jokeen. Bro, die müssen sich auch... Was reden die denn die ganze Zeit? Hei, vittu, kun ei maa. Hei, kun tää on oma. Tämä on oma, tämä mies. Ei päässy maahan. Nein, nicht das Wurfmesser. Nein, es ist scheiße, Digga. Wurfmesser ist so Arsch. Ich verliere halt keinen Gunfight gegen ihn, wenn er das Wurfmesser gar nicht hat. Nein. Ja, jetzt tot, wieder Wurfmesser.
Lass mich doch mal einen Gunfight verlieren! Und nicht so stören. Ich würde so gerne wissen, was sie sagen, ne? Oh, Digga, das wäre so geil gewesen eigentlich. Ich hätte so Win holen können noch für die. Aber Wurfmesser wirklich Endgegner. Schon zum dritten Mal, glaube ich, heute. So eine Scheiße. Ja, loslassen da unten, GL-Space. Die trollen ihn sogar, glaube ich. Junge weg. Er ist tot. Wie wild wäre es, wenn er jetzt hochguckt und den Kill macht? Ja, also das ist ja klar. Also das ist ja klar, GL-Space. Das ist ja klar. Oh, vielleicht stirbt er an der Zone, der andere. Ja, eine Gasmaske auf. GG's. Schmutz! Aber das war eine lustige Runde. Das war eine sehr, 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 sehr lustige Runde. Und jetzt ist direkt wieder leise auch. Junge. Wie laut die und wie... Digga, gab es eine Szene in dieser Runde, wo die nicht geredet haben? Ich glaube, gab es nicht. Bro, heilige Scheiße. Haben die viel gelabert. Durchgehend. Junge, Junge. Aber geez, hat Spaß gemacht, I guess.